Maailmassa on monta asiaa, joka ei talvella vaan täällä Suomessa onnistu. Yksi näistä asioista on punaisen Ferrari Testarossan ajaminen pitkin aurinkoisia moottoriteitä kuuman silikoniblondin istuessa tukkaputkella vierelläsi, samalla kun yltiö piirteää 80-luvun syntikka soundtrack raikaan korviisi. Onneksi Segan insinöörit ajattelivat meitä pohjoisen pallonpuoliskon olmeja asukkeja, ja tekivät meille pelin, jossa tätä asiaa pääsi tekemään vuoden ympäri. Pelaajapodcastin kaamoskantissa tänään Outrun. Tämän päivän kaamoskalenteripeli on omistettu kaikille teille vuoden 95 Mersunsa ikkunoita hyisessä aamupakkasessa skrapaaville tyypeille. Kun ajat Radionovan väsyneimpien hittien soidossa aamuruuhkassa, sulje silmäsi ja kuvittele pelaavasi Segan arcade-klassikko Outrunia, jossa nämä äsken mainitut ongelmat ovat kuin kaukainen muisto vain. Suoria teitä, joilla laittaa talla pohjaan ja ennen kaikkea kauniit kesäiset ja vihreät maisemat. Voiko autoileva ihminen elämältään enempää toivoa? Vaikka peli on hädin tuskin 16-bittisten pelien graafista keskitasoa parempaa, on sen aikaansaama kesäfiilis kovempi kuin monessa nykypäivän fotorealistisiin grafiikoihin noivissa peleissä. Kiitos tästä kuuluu pelin ikoniselle soundtrackille, jota pitäisi mielestäni soittaa jouluradion sijaan Suomenkin radiossa talvisin. Peli ei ehkä tarjoa sitä kaikkein realistisinta ajomallinnosta, mutta realistisin nälkäiset GT- ja Forza-pelaajat ovat taatusti tyytyväisiä huomatessaan, että peli kuitenkin mallintaa mitä parhaiten autoilun tärkeimmän elementin, pelkäjän paikalla kuskin penkin sijaan istuvan naisen, joka on hiljaa ajomatkan. Epätasa-arvoa, seksismiä ja aurinkonpaistetta siinä pretty much Outrun pähkinän kuoressa. Huomenna kaamoskalenteri matkustaa muinaiseen Kreikkaan, jossa ei pahemmin lunta tunneta. Sama lepakokanava, about sama lepakko aika. Be there.